Se on aika ihmeellinen tällainen syksyn lehti. Toisaalta se saattaa joskus olla hyvinkin kirkas, kauniin värinen. Toisaalta siinä on myös synkkiä piirteitä. Se voi tuoda mieleen menneen kesän tai entisen työtoverin, AY-toverin. Ja siksipä kun kohtaa tällaisen vanhan ystävän työtoverin, AY-toverin, tulee mieleen tarjota hänelle myös tällaiset plörökahvit. Ja paras kiitos siitä on, kun näkee sen yllättyneen, iloisen ilmeen, joka leviää hänen kasvoilleen, kun hän maistaa nämä tunteella tarjotut kahvit. Tunteella ja taidolla tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin.